enemmän tämä mun mielestä panostaa just niin kuin siihen, meistä tulee suunnittelijoita, että me suunnitellaan kaikkea. Ja ollaan konsultteja tai ollaan just vaikka viranomaistehtävissä. Voi olla esimiesasemassa tai sain projekteissa joku projektiinsinöörinä tai tämmöisenä. Mä oon miettisensara ja mä opiskelen ympäristötekniikkaa, mutta mä vaihoin rakennustekniikkaan. Valmistun sitten rakennustekniikan diplomi-insinööriksi. Me ruvettiin katselemaan mun äitin kanssa Oulun yliopiston opintotarjontoja, niin sit se löysi mulle sieltä toi ympäristötekniikka ja se kuulosti niinkun eniten omalta jutulta, että siinä oli kuitenkin ympäristöasioita ja kestävää kehitystä ja kaikkea tämmöistä, mitä siellä kuvattiin. Ja siinä oli paljon matikkaa, fysiikkaa, niitä aineita, missä mä olin hyvä. Täällä on tosi halvat vuokrat verrattuna vaikka Helsinkiin. TF315. Missä on TF315? Terve. Terve. Yliopisto on kiva, kun tää on tämmönen iso yliopisto, niin täällä näkee kavereita, että vaikka ne opiskelisikin jotain eri alaa kuin itse, niin täällä on kyllä tosi paljon porukkaa. Hei, hei. Nyt me ollaan täällä meidän kiltahuoneella ja me ollaan tässä meidän etuhuoneessa. Tänne kaikki tulee aina luentojen välillä. Nyt kun mä otan tänne, niin mä nolaan itteni tässä, kun mä en osaa ratkoa tätä. Täällä on mukava istua ja juo kahvia ja jutella kaikkien kanssa. Tää on tämmönen toinen koti melkein. Saa leikkiä koti tässä nyt samalla. Yllättävintä oli varmaan fuksivuonna se, että meillä oli niin paljon matikkaa ja fysiikkaa. Ja kyllä senkin sitten, kunhan kaverien kanssa sen vaan niin kuin jakso purtaa ja sen tiesi, että ne on vaan ne alkupakolliset kurssit. Että sitten jäljempinä vuosina tulee ne mielenkiintoiset kurssit ja kyllä ne sitten jakso sen perusteella tehdä. On ollut mukava opiskella, aina saa apua, ei tarvi jäädä yksinään jumiin jonkun asian kanssa. Että se on se kaikista paras, että kaverien kanssa saa opiskella, ei tarvi yksinään. On tykännyt.